Kertoisitko taas Sonnesta. Sinistäsi oli komein ja pervoin poro joulu Pervojen sonne. joukoissa. Ei! Homoja. Hei! Miksi en osaa? Hypätä sillalta. Ja vielä pesäpallo mailalla. Pudotaan, mutta hita. Olen hyvä. En oo homon kanssa naimisiin. Hän opettaa minun. Yhtään asiaa lukuun ottamatta. Kukaan ei tiedä missä Seksi Seppo. painukaan Makuuhuoneeseen. hankkimaan. 30 €. Onko hän vähän? Haluut sä turpaas? Musta mies. On minun perheeni nyt. Siis siihen saakka kunnes löytää Homoja. Putket. Olkaa hyvä. Paikka, jossa unelmat käyvät toteen. Ismo. Sonne. poika. Uskomatonta, että selvittiin tuosta ilman naarmun naarmua.